Sain sähköpostilla sen verran hyvän kysymyksen. Hei, löysin tuotteenne tänään ja innostuin tästä hurjasti. Miten tämä onkaan voinut mennä itseltäni ohi? Pohdin nyt vain, onko sitä parempi antaa ennen vai jälkeen kovan treenin. Hei, sä voit antaa sitä just niin kuin sä haluat. Mutta jos sä haluat tehdä sen niin kuin Ben Simonsen tai moni muu huipputason kaveri, erityisesti jos on todella rankka, eli erityisesti se kisapäivä, he antaa aamulla, joku aika ennen kisaa, joku antaa puoli tuntia ennen kisaa, toinen antaa sen pari tuntia ennen kisaa, sitten kisan jälkeen, jotta aloitat palautumisen, ja sitten vielä illalla. Eli 4 kertaa voit jopa antaa kisapäivänä. Jos sulla on rankka treeni, niin ainakin anna ennen ja jälkeen. Miksi ennen? Jotta saat sen pitkäkestoisen jaksamisen, ja jälkeen niin totta kai nopeampi palautuminen. Koska jos sä annat sen vaan siinä samana päivänä, niin sehän ei ole kunnolla siellä elimistössä, niin totta kai sä aloitat sen 3 päivää ennen ainakin, jotta se on kunnolla siellä elimistössä. Ja toki, jos sä teet niin kuin huipputason kaverit, niin sittenhän sä käytät sitä suurin piirtein joka päivä.